Long time no see. Tervetuloa Sipajätkäpäille. Nyt tossa pitkästä aikaa tätä varmasti meidän kanavalla eniten kysyttyä projektia tarkoitus vähän jatkaa. Eli tämä 300-heppainen vaparimoottori. Tämä oli haaveissa, että tämä olisi ollut valaamista tähän aikaan jo tämä moottori. Meillähän kävi vähän tämä talon kanssa vahinko, että meillä haisi tuo viemäri ja sun muuta. Rahameno on ollut ihan kiitettävästi tästä, niin tää on se rahan puutteen takia jäänyt vähän niin taustalle tämä projekti tässä. Eli ei ole käytännössä saanut mitään aikaiseksi tähän vehkeeseen. Niin kun olette kysynyt, että miksi tästä ei näkynyt juttua, niin sen takia, että ei ollut rahaa rakentaa tätä. Mutta nyt on haaveissa jatkaa tätä. Ja itse asiassa sen edellisen videon jälkeen, mitähän mä oon muuten näyttänyt tässä aikaisemmin? Vittu kuin mä. Tässä ruostumaan tuu tätä sisällä. Sitten vai? Joo, eli aikaisemmin laitettiin tämä alakerta tästä läjään. Otetaan tämä kansihan ei ole tässä millään paikallaan. Niin. Tämä alakerta pistettiin läjään. Tämä alakerta on edelleen ok, sille ei pitäisi tarvitse tehdä mitään. Ja nyt on tosiaan kannevuoro. Mulla on tähän hommattuna kaiken maailman kasa tiivisteitä ja muuta kammaa, mitä osia mulla täällä piti olla. Hetkinen, mulla piti olla kansipahvikin. Voi vittu Jussi. Joo, eli mulla pitäisi olla kansipahvi hommattuna. Se nyt ei ole täällä näin ja kaikkea muutakin. Mutta kaikista kallein osuus, eli nokat ja kaikki muuta tuohon kanteen, mikä se varsinainen tehon tekee, niin se puuttuu. Sitten tehon tekemistä varten mä oon tämän kannen vielä enemmän putsannut ja mä oon sen portannut. Mutta piti olla videota siitä, niin jos mulla oli, niin mä nyt näytän sitten tässä vaiheessa tämän kannen porttaamisen, että ainakin vähän matkaa mitä mä tein sille. Se on toki supertulsaa katsottavaa, niin ei mitään ihmeitä. Joo, niin meikäläinen ei tosiaan ole mikään kannen portaus-ekspertti, että sen puoleen mä en ruvennut mitään aivan valtavan suuria muutoksia tekemään tähän. Mutta joka tapauksessa nämä kanavat on sellainen siistitty, että nämä tuntuu oikein tällä sormeen tosi tämmöisiltä tasaisilta ja tämmöisiltä, että ei periaatteessa pitäisi olla missään mitään estettä täällä virtauksille. Ja sen lisäksi ne imukanavat on aika lailla samanlaisena tehty. Siellä on lähinnä vaan pehmennetty niitä. Mutta nämä pakokanavat oli minusta tosi ahtaat ja pienenoloiset, niin näitä pakokanavia on sitten isonnettu jonkun verran. Mä käyn vieläkään valtava isot oo, koska yleensä sitä herkästi tahtoo näitä kansiportaista niitä isontaa liian isoksi, niin sitten virtausnopeus hiastuu liikaa ja sen takia niitä huaituu. Niin mulla on sellainen mututuntuma, että tässä olisi nyt semmoinen hyvä kompromissi sen koon ja muun puolesta. En totta kai voi mennä sillä varmaan, että se on hyvä, mutta väittäisin, että se on ok. Ja mitenkään kiilotettu oikein mitään semmoista turhaa ajaa hukkaa meikäläisen mielestä. Mutta sitten seuraavaksi tähän pitäisi ruveta ne venttiilit laittamaan. Ja näissä on tämmönen alunperin näissä M5X-konneissa, niin näissä on semmonen yhdellä kulmalla laitetaan venttiiliseeti. Niin tällä venttiiliseetillä ja venttiilimuotoilla pystyy yllättävän paljon tekemään tuohon tehon kannalta. Niin mulla nyt tää voisi seuraavaksi viedä tuonne koneistamolle. Tämä itsessään tämä kansi on taisin toimia sun muuta, mutta ne saisi tehdä nämä seetit uusiksi. A, että ne pitää ja B, että ne virtaisi paremmin mitä nämä nykyiset mitä tässä nyt on. Otetaan voi vielä nuo tulpat tuosta pois ja mä puottelen venttiilit paikalleen tähän näin. Ja sitten kippaan tuonne Oulun turpo- ja sähköhuoltoon. Vaikka nimi ei sitä sanokaan, ne tekee myös oikeasti kansitöitäkin. Ja ne myös teki esimerkiksi mulla sen Turbo M52 kannen ja ne teki ne paremmat seetit niihin. Ja mä sain sen jälkeen kun se kansi tehtiin, niin mun piti VE-karttaa parhaimmillaan kuin 20-30% nostaa ylöspäin. Pelkästään sen niiden venttiilin tekemisen takia, mikä kertoisi, että se kansi virtaisi joku 20-30% paremmin pelkästään sillä. Toki se on ahdettu, se ei ole täysin verrannollinen vapaariin, mutta se oli sen verran hyvä iso muutos, että mä vien tämänkin kannen sinne ja ne saa tehdä omat taikansa sille. Ja sen jälkeen nyt tätä itse nokkapuuta katsomaan tässä näin. Mutta niin mä otan vielä
rolut, mitä tästä lähtee irti, niin poesa ja sitten venttiilit siihen ja kipataan sen koneistamolle. Nämä venttiilitkin on nyt putsattu valmiiksi, että periaatteessa nämä pitäisi olla ok. Näissä näkyy tuommoista pientä, varsinkin pakoventtissä näkyy tuosta pientä hapetummaa tuolla. Mutta se on normaalia ja sitten uusi, jos näkee tarpeelliseksi, ja jos ei tarvitse uusia, niin leikkaa ne uudet seetit sitten näihin. Jaa, voi kulli, oli vekki just tässä huonossa kohdassa tässä yhdessä venttiilissä, niin ei pysty tästä paikalle ollenkaan. Ja tämäkin yksi ylimmäinen. No, ei se mitään. Eikä ne saa koneesta mulla tilattua uuden venttiilin tilalle siihen. Jääpä sinne. Later. No niin, kanssa saatu takaisin koneistamolta. Ja mitä tälle tehtiin tarkalleen, niin tälle ajettiin R-seetit. Ja sitten venttiilit hiottiin uusiksi, jos oli tarvittaa. Varsinkin pakopuolella oli melko hapettonta venttiilit, ne on ajettu uusiksi. Ja sen lisäksi, että näihin tehtiin R-seetit, tätä seedin tiivistepintaa on liputettu pikkusen ulospäin. Se on ehkä pikkusen hankala ymmärtää, mitä se käytännössä tekee. Vaikka tuosta tänne uusi venttiili ja sitten tämmönen vanha. Niin nyt jos oikein katsotte, niin tuossa näkyy tuo vaalealla viivalla tuo vanha alkuperäisen venttiilin tiivistepinta. Ja sitten tuossa näkyy tummalla viivalla, eli se on nyt hiottu tuo pinta uudestaan. Ja sitten tuo, mikä tuo tuumempi kohta, niin sanotaan, niin sitä läppäisannolla katsottu, että mistä se tiivistää, että se tiivistää kunnolla. Niin tuo tiivistyspinta on nyt liikkunut, koska on puoli milliä per venttiilin puoli ulospäin, kun sä apaut aika milli isompi tuo rinki, missä se tiivistää. Se voi kuulostaa ihan oudolta, mitä se vaikuttaa, mutta sehän käytännössä vaikuttaa sillä, että sulla on se reikä, mistä se tulee, kun se ventti rupeaa pikkusen avautumaan, sulla on se pikkuinen lieriö periaatteessa, mistä se tulee pihalle. Ja se lieriö on tämän halkaiseltaan. Ja nyt meillä on se lieriö pikkusen isompi siinä. Niin se käytännössä pienellä venttiilavauksella, tuollaisella kikalla, niin siitä saa enemmän virtauspinta-alaa sille venttille. Ja käytännössä tämä pikku muutos vaikuttaa samalla lailla kuin milli isompi venttiili tässä tapauksessa. Tuolla saadaan pienille venttiilavauksille lisää virtaavuutta. Ja sitten toisekseen tämä seeti nyt, vielä imupuoli poissa. Nämä seetit on nyt tämmöiset pyöriät, eli R-seetit. Niin nämäkin taas tulee se, että se virtaa paljon paremmin tämmönen pyöriä seeti kuin semmonen terävä yksikulmainen, mikä on alun perin. Eli nämä kummatkin muutokset on semmoiset, että saadaan tää virtaavuutta lisää tähän kanteen, koska kannella ja nokilla se teho tehdään vaparimoottorissa, ei millään muulla. Mutta nyt kun tää on niin tyhjä kansi, niin pitää ottaa nämä leikatut venttiilit tästä pois. Pitää merkata numeroja nämä. Ja sitten putsata ja kannattaa pistää uudet nuo mitkä ne on, venttiiliparin tiivisteet sinne. Ja sitten ruvetaan ehkä putsata lisää ja ruvetaan läjäämällä takaisin läjään tätä konetta.
No niin, pitkään se meni, mutta siinä on vihdoinkin kansi takaisin paikallaan ja venttiilit ja kaikki muuta. Ja niin kuin varmaan tarkkasilmät hokseni, niin tähän meni paikalle ihan vakioventtiiliouset. Toki mä nyt menin näillä MRT-nkin eli titaniretannereilla. Ne vähän keventää tätä pakenttia ja toivottavasti parantaa tätä, niin helpottaa tätä venttiiliousien tehtävää. Mutta niin tähän meni sen takia vakioventtiiliouset. Mulla oli tarkoitus pistää, kun jämyt pillitinokat ja niille tarkoitetut jäykät jouset, mutta niin ne kaikki maksaa niin paljon, niin jotta tämä joskus valmistuu, niin mä päädyin vähän erilaiseen suunnitelmaan. Eli niin, olen nähnyt aika paljon tämmöisiä tuloksia ihan vakiohiotulla nokilla näissä tuplavanoskoneissa. Ne on ollut sen verran lupaavia ne tulokset, että mä ajattelin sitten lopultakin mennä hiottujen vakionokkien kanssa. Lähinnä siksi, että käytännössä ne, mitä mä oon nähnyt, ne tulokset, ne toimii ihan vakioventtiiliousilla. Ja no, sitten totta kai nokkapukkeissa on muuta pitää muokata, että ne hiotut nokat sopii sinne. Mutta niin, se on käytännössä, jos mä pystyn nyt tekemään jyrsimellä sun muuta ne kaikki hommat niin ihan itse, mitä tarvii tehdä muutoshommia, niin se on tällä hetkellä ehdottomasti edullisin niin tapa ja todennäköisesti päästään ainakin tosi lähelle siihen tavoitteeseen, mitä oli tässä moottorilla. Niin, mennään hiotolla nokilla tässä näin ja tosiaan ihan vakioventtiloosilla ja niin poispäin. Mutta mulla ei mitään muuta osaa tähän nyt, mitä mä pystyn puttamaan paikalleen. Ja mulla on ne nokat laittamatta hiottamalla. Nokkien on pistänyt vielä hiottavaksi sun muuta. Niin täytyy varmaan jättää tämä video tähän ja jospa tuo seuraava video sitten mielenkiintoisempi. Eli käytännössä varmaan muokataan nokkapukkeja, saadaan ne hiotut nokat ja ruvetaan puttaamaan ne tähän paikalleen ja katsotaan venttilaitossa sun muuta, että miten ne pelaa. Mä jo sen verran kokeilin, että kun ne pyörii ympäri ja sen lisäksi niin nämä venttilät tuntuu yläkolokohdassa ihan mukavasti aukioloa ja ei mahdottomasti, mutta ne saa koska joku 5 milliä mahtuu aukiamaan, niin mä uskon, että siinä nyt jonkunnäköistä nokkaa saa siihen paikalle. Mutta lopetetaan tämä video tähän ja jatketaan sitten ensi kerralla vähän mielenkiintoisella asialla.